No tervetuloa kuule kaikki fantsut seuraajat kuule tähän Sutisen logiin kuule täällä ensimmäinen episodi tosissaan kuule menossa Sutisen logista. Siellä taustalla kuule näkyy on ruskat kuule pakkasella siellä ihan kuule on pakkasella ruskat kyllä juu. Sitä taisi olla tämä kello kuule pykälässä niillä lähdetään kuule pikkaselle kahville tuonne kuule kahvijoja. Vai että kuule supppia ihan mukitolokulaa kuule jäljellä pikkasta kahvia. Tästä männää kuule hillittömästä kurvista männää kuule lasetellaan niin pikkaselle kahville. Kiitos ja näkemiin kuule fantsumit ja ihanataan.